Johanneksen evankeliumin 4. luvussa on kertomus. Historia jest Joanna, evankelia Joanna, 4. glavia. Jossa Jeesus on matkalla Samarian ohitse. Jeesus проезжает Самарию. Ja siellä hän levähtää hetken Jaakobin lähteellä. И там он немножечко сядет отдыхать. Tuossa Sykar-nimisessä kaupungissa. Okay, ja siellä hän tapaa samarialaisen naisen. Ja me tiedämme kaikki tämän kertomuksen. Kuinka Jeesus vastoin kaikkia ennakko-odotuksia keskustelee samarialaisnaisen kanssa. Vaikka se oli juutalaisille kiellettyä. Ja kuinka hän osoittaa samarialaisnaiselle, että hän on profeetta. Ja kuinka hän osoittaa myös, että hän on Messias. Ja siinä yhteydessä tämä nainen lähtee evankelioimaan omaa kylänsä. Tänä aikana, kun Jeesus on kohdannut tämän naisen, opetuslapset ovat lähimmässä kaupungissa hakemassa ruokaa. Ja kun nainen on lähtenyt omaan kaupunkiinsa, niin tämä opetuslasten joukko tulee Jeesuksen luokse. Niin täällä 31 jakeessa sanotaan siitä eteenpäin, 34 jakeeseen näin. Между тем ученики просили его, говоря, «Рави, ешь!» Но он сказал им, «У меня есть пища, которой вы не знаете». Посему ученики говорили между собою, «Разве кто принес ему есть?» Иисус говорит им, «Моя пища есть творить волю пославшего меня и совершить дело его». Jeesus sanoo, että hänen ruokan on se, mitä hän tekee lähettäjänsä tahdon ja täyttää hänen tekonsa. Tämmöinen oli Jeesuksen tehtävä. Että hän teki isän tahdon. Ja kun me luemme tätä Jeesuksen elämää, me opimme sen kautta tietämään, mikä on Jumalan tahto meidän elämään. Koska Jeesus tuli maan päälle. Täyttämään isän tahdon. Ja kun me luemme Jumalan sanaa, me haluamme tuntea Jumalan tahdon, eikö vaan? Koska Jumalan sana osoittaa meille, että vain ne pääsevät taivaaseen, jotka tekevät isän tahdon. Matteuksen evankeliumin 7. luvussa Herra sanoo, ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee taivallisen isäni tahdon. Ja Jeesus moittii näitä, jotka tulevat hänen luoksensa, että minä en tunne teitä. Vaikka he olisivat ajaneet ulos riivaajia, vaikka he olisivat tehneet monta voimallista tekoa, vaikka he olisivat profetoineet. Ja siellä Luukkaan evankeliumin 13. luvussa on toinen kohta, jossa Jeesus ei tunne heitä, jotka tulevat hänen luoksensa. Ja sanovat, emmekö me syöneet ja juoneet sinun seurassasi. Etkö sinä meidän kadullamme opettanut? Jeesus ei tunne näitä ihmisiä.
He tekevät ulkoisesti tai jostain muusta syystä tätä Jumalan palvelusta. Se on tärkeää meidän muistaa, että me etsimme Isän tahtoa kaikessa. Ja se, kun me löydetään, mikä on Isän tahto minun elämäni kohdalle, siinä olla uskollinen. Ja tehdä lähettäjän tahto. Koska Jumala on varannut meille jokaiselle oman tien. Ajattele, kuinka suuri meillä suuri meidän Jumala on. Hän on kaiken luonut sanallansa. Koko maailman kaikkeus on luotu sanalla. Ja Jumala luo aina uutta. Ajattele, kuinka monta miljardia ihmistä on elänyt maapallolla. Eikä koskaan ollut yhtään samanlaista. Ei ole koskaan ollut samanlaista kuin sinä olet. Ei tule koskaan olemaan samanlaista kuin sinä olet. Ajattele, kun Jumalan sana sanoo, että Jumala on rikas antaja. Ja kun sinä katsot itseäsi peiliin, ja sinä katsot naapuria, ensin katselet vähän peiliin itseesi, että no eipä tuo nyt kovin häppönen ole, tai kummonen, tai siis, mitähän mä sanoisin. Ei nyt kovin erikoisen näköinen ole. Ainakin minä joskus joudun toteamaan, kun katson. Varsinkin aamulla, kun herää. Joo, että tämän näköinen kuva tässä nyt on. Varmasti löydät mielenkiintoisia asioita omasta itsestäsi, kun katselet. No, että uvirin, että näytös on takia interesneja понаблюдать над чем Ja sitten, joskus kun tapaat toisen ystävän, niin voit iloita. No eipä tuokaan nyt kovin erikoinen ole. Niin saat sitten vähän paremman mielen. Mutta ajattele, että Jumalan sana sanoo, että hän on tehnyt ihmisen kuvaksensa ja kaltaiseksi. Ja oletko koskaan ihmetellyt sitä, että kun meitä on näin monenlaisia? Kaikki on erinäköisiä. Kaikki on eri luonteisia. Kaikilla on omat vikansa ja virheensä. Vai oletko törmännyt täydelliseen ihmiseen? Jos olet aamulla peilin katsossasi törmännyt siihen täydelliseen ihmiseen, niin tee parannus. Oletko miettinyt, että miten voi olla, että Jumala sanoo, että hän on tehnyt ihmisen kuvaksensa ja kaltaiseksi? Onko Jumala siis minun näköiseni? Vai onko se tatun näköinen? Vai onko se terjen näköinen? Vai minkä näköinen Jumala? Oletko miettinyt? Eikö ole ihmeellistä? Sanooko venäjän kielen Raamattu, että Jumala on tehnyt ihmisen kuvaksensa ja kaltaiseksi? Niin se varmasti sanoo. Mutta Jumala on niin suuri ja rikas antaja. Että hän on meissä kaikissa.
Tiedätkö erään kerran, kun minä rukoilin yhden veljen puolesta? Jumala lohdutti tätä veljeä. Hän puhui jotenkin siihen tapaan tälle veljelle. Että kuinka hän saa olla ylpeä siitä, että hän on Jumalan kuva. Ei väärällä tavalla ylpeä. Ei väärällä tavalla ylpeä. Mutta saa olla kiitollinen siitä. Saa olla kiitollinen siitä, että on Jumalan kuva. Ja että Jumala on tehnyt hänet juuri sellaiseksi kuin hän on. Koska kukaan muu ihminen maailmassa ei koskaan voi tuoda esille niitä piirteitä Jumalasta, niitä luonteen ominaisuuksia Jumalasta, mitä hän pystyy sinun kautta tuomaan esille. Ajattele. Ymmärsikö hän? Että samalla tavalla me jokainen saamme olla kiitollisia siitä, että Jumala on nähnyt hyväksi tuoda minun ominaispiirteitteni, luonteeni kautta esille. Jotain sellaista, mitä hän ei voi tuoda toisen kautta esille. Me emme ole samannäköisiä. Ja meillä on erilainen luonne. Ja kun Tatu puhuu, käyttäytyy ja elää, niin ihmiset näkevät Jumalan piirteitä hänessä. Ja kun minä puhun ja toimin ja elän, niin ihmiset näkevät minun kautta Jumalan piirteitä. Jumalan moninaisuus tulee esille. Se mitä Jumala puhuu Tatun kautta jollekin toiselle ihmiselle, minä en voi tuoda sitä esille. Se mitä minä tuon esille Jumalasta, minkälaista luonnetta minuun on laitettu. Minä olen hyvin jäykkä. Ja hyvin sellainen melankoolinen. Hyvin hiljainen. Ja minun kautta ei voi tulla sellaisia asioita esille. Sellaisia, mitä Tatun kautta, kun hän on iloinen, virteä. Halleluja! Niin. Ymmärrätkö, mitä minä yritän sanoa? Tai ymmärrätkö, mitä tulkki sanoo? Halleluja! Ajattele, kuinka rakas sinä olet Jumalalle. Kukaan ihminen maailmassa ei voi tuoda Jumalasta niitä asioita esille kuin sinä. Koska Jumala on tehnyt sinut hänen kuvaksensa ja kaltaisesi. Ja Jumalalle ei satu virheitä. Jumala ei tee virheitä. Vai oletko nähnyt, että Jumala tekee virheitä? Siksi kun sinä täältä tänään menet kotiin, sinä saat aivan olla ylpeä siitä, että
Kiitos Jeesus, että Terje ei pysty tuomaan niitä asioita esille Jumala sinusta kuin minä pystyn. Terje не может показать ту грань твою, которую я могу. Me saamme katsella Jumalaa tästä kulmasta. Me katsomme vähän tännepäin, me näemme täältä. Me menemme tännepäin ja katsomme täältä. Ja täältä. Ja täältä. Ja joka puolelta me näemme eri lailla Jumalan. Kun me katselemme ihmisiä. Kuuntelemme heitä. Olisi se karmeeta, että joutuisi olemaan koko elämänsä vain itsensä kanssa. Oppisi Jumalasta aika yksitoikkoisen kuvan. Yksipuolisen. Sen takia Jumalan sana kehoittaakin meitä, että älkää jättäkö yhteistä kokoontumistanne. Ja sen takia ihmisiä Jumala käyttää eri tavalla. Nyt ymmärrätän sen, että sinä olet tärkeä Jumalalle. Ja sinun kaltaistasi ei ole yhtään ainutta maailmassa. Ja Jumala tahtoo ilmaista itsensä sinun kautta. Koska hän ei voi ilmaista itseänsä toisen kautta samalla tavalla. Siksi tiedä, että sinua varten Jumala on suunnitellut jotain. Конкретно для тебя Бог что-то планировал. Älä yritä olla Victorin kaltainen. Не старайся быть похожим на Виктора. Älä yritä olla toisen naapurin kaltainen. Или похожим на соседа. Älä matki ketään. Не старайся быть ни на кого похожим. Vaan etsi se Jumalan tahto oman elämääsi. Ищи ту волю Божью для своей жизни. Ja ole siinä uskollinen. И будь верным в том. Että saat sanoa, niin kuin Jeesus sanoi. Minun ruokani on se, että minä teen lähettäjäni tahdon ja täytän hänen tekonsa. Johanneksen evankeliumi 17. luvussa. Jeesus rukoilee ylipapillisen rukouksen. Ja siellä tämä yksi jae puhutteli minua erään kerran voimallisesti. Ja haluan jakaa siitä tänään sinulle jotain myös. Koska se kuuluu tämän päivän tähän tekstiin. 17. luku ja 4. jae. 17 глава и 4 стих от Иоанна Евангелия. «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить». 4 стих. «Minä olen kirkastanut sinut maan päällä». «Я прославил Тебя на земле». «Minä olen täyttänyt sen työn». «Я совершил дело». «Jonka sinä annoit minun tehtäväkseni». «Которое Ты поручил мне исполнить». Ajattele, kun Jeesus saa siellä rukoilla näin. Isän edessä. Hän on tiennyt, että hän pian tulee isän luokse. Hän on palvelutyönsä tehnyt maan päällä. Ja hän sanoo, minä olen kirkastanut sinut maan päällä, isä. Minä olen sinun nimesi kirkastanut, isä. Minä olen täyttänyt sen työn, jonka isä sinä annoit juuri minun täytettäväksi. Kuinka me saisimme viimeisinä hetkinä, kun me elämme täällä maan päällä? Kun me tiedämme, että päivämme ovat päättymässä. Että pian olemme lähtössä isän luokse.
kaiken uskollisesti palveltuamme todeta samalla tavalla. Isä, minä olen kirkastanut sinun nimesi. Ja minä olen päättänyt sen työn, täyttänyt sen työn, minkä annoit minun tehtäväksi. Eikö olisi ihanaa siirtyä tästä ajasta isän luoksi? Me tiedämme, että Raamattu todistaa, että monen palvelijan kohdalla näin kävi. Мы знаем, что Библия свидетельствует о служителях Божьих, что так оно и было. Paavali, kun oli Jerusalemissa suuren neuvoston edessä kuultavana. Павел, когда он был перед Синедрионом, когда его прослушивали. Апостолин текоен 23 luvussa. Деяния апостолов 12 глава. Hän sanoo ensimmäisessä jakeessa. То он первом стихе говорит. Apostolin tekojen 23 luvussa. 23. Ensimmäisessä jakeessa Paavali sanoo: miehet, veljet, minä olen kaikessa hyvällä omalla tunnolla vaeltanut Jumalan edessä tähän päivään asti. Тут Павел первым стихе говорит в 23 главе. Павел, устремив взор на Синедрион, сказал: мужи, братья, я всею доброю совестью жил перед Богом до сего дня. Hänellä oli hyvä omatunto Jumalan edessä. Hänellä oli hyvä omatunto ihmisten edessä. Ja kun hän oli lähestymässä päiviensä loppua. Toisessa kirjassa Timoteukselle. 4. luvussa. Hän sanoo Timoteukselle kirjoittaessansa 6-8 jakeeseen näin. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день оной. И не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. Halleluja. Hän tiesi, että hän on päättämässä päivänsä pian. Он знал, что скоро его дни кончаются. Mutta hän voi hyvällä omalla tunnolla sanoa. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut. Juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt. Ja hän tietää, että hänelle on talletettuna vanhurskauden seppele. Me tiedämme, että ilmestyskirjan 2. luvussa. Siellä 10. jakeessa. Sanotaan Smyrnan seurakunnalle. Смирнской церкви говорят: не бойся ничего, что тебе надо, но будет претерпеть. Вот дьявол будет ввергаться среди вас в темницу, чтобы искусить вас, и будете иметь скорбь дней 10. Будь верен до смерти, и там тебе венец жизни. Siinä sanotaan seurakunnalle. Здесь говорят для община. Että perkele on heittävä muutamia heistä vankeuteen. Для церкви говорят, что дьявол некоторых из них пугает в темницу. Että teidät pantaisin koetukselle. Что вас будут испытывать. Minä eilen täällä puhuin illalla siitä, että kuinka väkevä asema meillä on Kristuksessa. Kuinka Jumala on pelastanut meidät pimeyden vallasta. Mutta silti Jumala sallii joskus. Но все же Господь иногда это позволяет для нашей жизни, допускает нас. Että perkele kiusaa meitä ja ahdistaa meitä. Что дьявол нас
Tässäkin he joutuivat vankilaan. Minkä tähden? Että heidän uskonsa koeteltaisiin. Että he uskoisivat ja luottaisivat Jumalaan. Ja sitähän vainotujen seurakunnan jäsenten kohdalla kysytään. Vainotun seurakunnan jäseniltä. Kun on vaino. Että he ymmärtävät siinä tilanteessa, että Jumala on kaiken yläpuolella. Tässäkin Jumala ilmoitti etukäteen. Että muutamat joutuvat 10 päiväksi. Ei se tapahtunut Jumalan tietämättä. Eikä Jumalan sallimatta. Jumala halusi koetella tällä tavalla. Ja käytti perkelettä siihen. Ja he tiesivät, että kun he 10 päivää ovat siellä, niin he selviävät kaikesta. En voi sanoa, että ole uskollinen kuolemaasi asti. Että vaikka kuolema tulisi, niin pitää olla uskollisena hänelle. Ehkä sinä et ole kokenut sitä, että olet uskon tähden joutunut vankeuteen. Joku tästäkin kansasta on joutunut sen kokemaan. Mutta sinun elämässä voi olla toisenlaisia ahdistuksia. Toisenkaltaista vainoa. Ja Jumala on sallinut sen, että sinua vainotaan ja ahdistetaan. Mutta Herra sanoo sinulle, ole uskollinen kuolemaan asti. Niin hän antaa sinulle elämän kruunun. Uskollisuutta kysytään aina näissä ahdistuksissa ja vainoissa. Mutta uskollisuutta kysytään myös meiltä jokapäiväisessä elämässä. Koska meidän Jumala on uskollinen. Ja kun me olemme uskollisia hänelle, niin hän on luvannut antaa meille palkinnon. Elämän kruunun. Ja minä haluan sinulle sanoa, rakas ystävä, että Jumala on valinnut sinut palvelemaan häntä. Sinulle on joku tehtävä. Sinulla on joku tarkasti suunniteltu tehtävä. Koska sinut on luotu Jumalan kuvaksi. Ja sinun kautta Jumala tekee jotain sellaista, mitä hän ei pysty kenenkään muun kautta tekemään. Jos maailmassa on näin monta miljardia ihmistä, ja monia heistä on pelastettu, en tiedä kuinka monta kristityksi nimitettyä ihmistä tänä päivänä on maailmassa. Mutta uskon, että niitä on muutama miljardi. Heistä todellisia uskovia ei ole kuitenkaan niin paljon. Mutta en voi sanoa lukua, kun en tiedä. Mutta ajattele, että niin monta uskovaa on tässä maailmassa. Jotka kukin esittävät tiettyä asiaa Jumalasta.
которые все представляют какую-то определенную грань Божия. Ja jokaiselle Jumala on suunnitellut oman tehtävän. Для каждого Господь планировал, предвидел свое служение. Niin kuinka valtavan rikas on Jumalan työ. Насколько богатым может быть и есть работа Божия? Kuinka paljon palvelupaikkoja on Jumalalla tarjolla? Насколько много мест для служения готовы Богом для нас? Raamatusta sinä luet tiettyjä palvelutehtäviä. Siellä mainitaan, että hän antoi ensin apostoleiksi, profeetoiksi, evankelistoiksi, paimeniksi ja opettajiksi. Ja siellä on monenlaisia palvelutehtäviä kuvattu. Mutta ymmärrä, että sinne ei ole voitu kuvata kaikkia palvelutehtäviä. Koska meitä on niin paljon. Ja sinä, minä haluan, että löydät sen oman paikkasi. Kun sinä olet tullut uskoon, веру, niin sydämeen sinulle on laitettu joku rakkaus. Rakkaus ensinnäkin Herra Jeesukseen. Богу, mutta myöskin rakkaus johonkin palvelutyöhön. Jollain tavalla auttaa lähimmäistä. Jollain tavalla olla lähimmäiselle tueksi ja avuksi. Jollain tavalla tuoda lohtua heidän elämäänsä. Jumalan rakkautta välittää. Ja se on sinun tehtäväsi. Se, minkä Jumala on sydämellesi laittanut. Ja nyt monta kertaa käy niin, että me alamme katsomaan itseemme. Me alamme katsomaan toista. Oi, minä en ole niin kuin Viktor. Oi, minulla ei ole niin paljon lahjoja kuin tällä laulajalla. Oi, minä en osaa niin hyvin soittaa tätä. Voi, minulla ei ole käden taitoja, että osaisin tehdä niin ihania asioita. Voi, minä en osaa puhua niin kuin tuo puhuu. En osaa rukoilla niin kuin tuo rukoilee. Voi, jospa minä osaisin edes toisia kieliä. Ja kaikenlaista voi listaa. Ja me katsomme aina toisiin. Ja koemme alamittaisuutta. Ja siksi me emme oikeasti uskalla palvella. Kun me painamme itsemme alas. Minä en ole yhtään mitään. Mutta joskus käy niin, että seurakunnassa näitä ihmisiä, jotka haluavat palvella, ei huomata. Voi olla niin, että tulee sellainen tunne, että koska sinä et ole sellainen, niin ei sinulle täällä ole paikkaa palvella. Me tarvitaan semmoisia karismaattisia ja väkeviä. Me tarvitaan palavia, jotka hehkuu tulta. Jotka ovat semmoisia, että kaikki tulevat uskoon, kun he vain kävelevät ohitse. Me halutaan semmoisia. Oli se niin päin tai näin päin. Nämä voivat estää. Että ei löydä sitä omaa paikkaansa palvelutyössä. Mutta minä haluan antaa sinulle yksinkertaisen ohjeen.
sen, minkä Jumala on sinun sydämellesi laittanut. Onko se sitten ihan minkälainen palvelutehtävä tahansa? Vaikka et millään ymmärtäisi, että onko tämä edes täällä Raamatussa. Mutta sinun sydämessäsi palaa. Että sinä et voi olla tekemättä sitä. Sinä et voi olla sillä tavalla toimimatta. Ja sinä koet, että siinä sinä tunnet olevasi oikealla paikalla. Ja saat ennen kaikkea välittää Jumalan rakkautta. Näet hedelmän. Kuinka ihminen toinen saa avun. Näet hedelmän, kuinka he näkevät Jumalan rakkauden. Kuinka he tulevat hyvälle tuulelle. Siinä on siunaus. Ja sinulla on rauha. Rauha siellä syvällä sydämellä. Pidä siitä kiinni. Siitä pidät kiinni. Ja olet siinä uskollinen. Sanoivat ihmiset mitä tahansa. Sanoivat sinun seurakuntalaisesi mitä tahansa. Kyllä pitää hieman kunnioittaa pastoria, jos pastori sanoo. Mutta jos pastori sanoo väärin, sinun kutsusi nähden, ole ystävällinen pastorille. Ja sinä hiljaa vain teet sitä hyvää työtä. Mutta me tarvitaan paljon viisautta. Että me itse näkisimme, mikä on Jumalan kutsu. Ottaisimme sen tyytyväisyydellä vastaan. Emmekä yrittäisi palvella siinä, missä ihmiset meidän odottavat palvella. Että me emme palvelisi ihmisiä. Olisi heille mieliksi. Vaan palvelisimme Herraa. Ja olisimme hänelle mieleisiä. Täällä sanotaan Matteuksen evankeliumissa, mä vielä muutaman kohdan sinun luen. 24 luvussa. Siellä sanotaan myöskin näille palvelijoille. Hyvin vaikea ja sellainen puhutteleva sana. Tämä puhuu seurakunnan paimenille. Ja niille, jotka kaitsevat laumaa. Matteus 24 ja sieltä 45 jakeesta. Sen luvun loppuun asti. 45 loppuun. Кто же верный и благоразумный раб, которого господин его поставил над слугами своими, чтобы давать им пищу вовремя? Блажен тот раб, которого господин его пришед, найдет поступающим так. Истинно говорю вам, что над всем имением своим поставит его. Если же раб тот, будучи зол, скажет в сердце своем, не скоро придет господин мой, и начнет бить к товарищи своих, и есть, и пить с пьяницами, то придет господин раба того в день, в который он не ожидает, и в час, в который не думает, и расчечет его, и подвергнет его одной участи с лицемерами, и там будет плач и скрежет зубов. Tässä on hyvin vakava sana palvelijoille, jotka ovat seurakunnan kaitsijoita.
Здесь очень серьезное слово для тех, которые поставили защищать общину. Ja Herra puhuu tämän siinä yhteydessä, kun hän puhuu toisesta tulemuksestansa. И Господь говорит об этом здесь, когда он говорит о другом, siis... Kun Jeesus tulee uudestaan. Ja siinä hän kehoittaa valvomaan. Koska me emme tiedä, millä hetkellä hän tulee. Hän odottaa niiltä palvelijoilta, jotka hän on laittanut antamaan ruokaa määräosan. Sille joukolle, minkä kaitsijaksi hänet on laitettu. Ja olla siinä uskollinen. Kun on vuosia toiminut samassa paikassa. Se on hyvin vaikea paikka toimia. Jos samat ihmiset kokoontuvat siinä samassa paikassa viikosta toiseen. Se on hyvin vaikea tehtävä. Olen sen verran saanut oppia tästä asiasta. Kun Herra on 2,5 vuotta pitänyt samassa paikassa. Siinä tarvitaan uskollista jokaisena päivänä, uskollisuutta jokaisena päivänä. Että sydämen asenne pysyisi puhtaana. Että ymmärtäisi sen, että tämä voi olla viimeinen kerta. Ja aina kun saarnaa ja puhuu sille seurakunnalle, puhuisi niin kuin se olisi viimeinen saarna. Ottaisi sen niin vakavalla tavalla. Että jos nämä sanat, jotka minä tänään puhun, ovat viimeiset ravitsevat sanat. Elämän sanat tälle seurakunnalle. Jos tänään Herra haluaa puhua jollekin ihmiselle, että hän vaeltaa synnin tiellä, että minä uskallan puhua sen julki. Sen sanoman, minkä Herra laskee sydämelle. Että jos seuraavan päivän aikana tai yön aikana hänen Herransa tulee ja hän ei enää ole seuraavassa kokouksessa. Tai että jos Herra tulee minun kohdallani. Ja minä en ole enää puhumassa. Että se olisi kuin viimeinen kerta, kun puhun. Ja jaan uskollisesti sen sanan. Juuri sen sanan, minkä sinä päivänä Herra laskee sille joukolle. Enkä sydämessäni ajattele. Tämä on vain yksi kokous muiden joukossa. Tämä on vain yksi kokous näiden monien vuosien saatossa. Ja minä nyt puhun tälle seurakunnalle jotain Jumalan sanaa. Ja sitten minä pääsen taas jatkamaan matkaa. Tulee seuraava kokous. Ja minä jälleen puhun jotain. Koska Jumalan sanasta minä ymmärrän. Потому что я понимаю слово Божье. Ja ajan merkeistä.
Että kyllähän Herran tulemukseen vielä aikaa on. Ei Herra nyt vielä tule. Ei tässä nyt niin hätä ole. Nautitaan nyt tästä elämästä. Tai mitä ajatuksia tahansa. Mutta se on hyvin vakava paikka. Ja siihen tarvitaan paljon rukousta. Seurakunnan rukousta. Että he rukoilisivat kaitsijan paimenen puolesta. Että Herra anna hänelle rohkeus. Tänäkin sunnuntaina julistaa sinun sanasi. Kaikella rohkeudella pelkäämättä mitään. Että jos tämä on viimeinen saarna, että ne elävän sanat tulevat, jotka on kenties tarkoitettu vaikka minulle. Koska minä en näe omaa sydäntäni. Minä en tunne omaa sydäntäni. Mutta Herra, sinä tunnet. Ja sinä olet valtuuttanut tämän paimenen. Kaitsemaan tätä seurakuntaa. Kaitsemaan tätä laumaa. Niin kuin se, jonka on tehtävä tili. Niin kuin se, joka on tuomiopäivänä Jumalan edessä. Kaikista näistä sieluista. Jumalan sana sanoo siellä näin. Siksi meidän tulee pitää erityisessä arvossa niitä, jotka ovat meidän paimenia. Koska he joutuvat tekemään tiliä Jumalan edessä. Tästä laumasta. Ajattele. Ja siinä 25 luvussa me näemme niin näille kaitsijoille kuin myöskin sinulle ja minulle tarkoitetun sanan. Siellä sanotaan, kuinka Jeesus on antanut leiviskät, talentit. Yhdelle 5. Yhdelle 5, toiselle 2, kolmannelle 1. Sinulle on annettu talenttia. Ja kun me menemme isän luokse, hän sanoo meille, jos me olemme toimineet oikein, jos me olemme uskollisesti palvelleet Herraa niillä talenteilla, jotka on minulle annettu. En niillä talenteilla, jotka ovat Terjelle annettu. Minä en voi palvella toisen talenteilla. Minä en voi palvella toisessa paikassa, jonne minä en kuulu. Niitä ei lasketa lukuun. Mutta tämänkin, joka 5 talenttia oli saanut, ja hän oli hankkinut 5 lisää. Kaksikymmentäyksi jakeessa sanoo Herra hänelle. Хорошо, добрый и верный раб. Малым ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего. Ja hän sanoi samat sanat myös sille, jolla oli 2 talenttia. Те же слова он говорит тому, у которого было 2 таланта. Mutta sille, jolla oli vain 1 talentti annettu. Но тому, который получил всего лишь 1 талант. Hän oli kätkenyt sen talentin. И он прятал, запрятал этот талант. Hän ei ollut palvellut sillä, mitä Herra oli antanut. Hän ei ollut käyttänyt sitä. Ja Herra sanoo hänelle.
26 jakeessa. Господин же его сказал ему в ответ: «Лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. 27-28. Посему надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я пришед получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему 10 талантов. Ибо всякому имеющему дается и приумножится, а у неумеющего отнимется и то, что имеет. А негодного раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов. Сказав все, возгласил: кто имеет уши, слышит, то слышит». Meille jokaiselle on annettu joku tehtävä. Нам каждому дано служение. Ja sen takia minä haluan rohkaista sinua. Из-за этого я хочу тебя поддержать, подкреплять. Että se, minkä Jumala on sydämellesi laittanut, ala sitä käyttämään. Palvele sillä, mitä sinun sydämesi on laitettu. Ja jos sinä olet paaduttanut sydämesi, että et enää tiedä, niin siellä on sinulle sana Raamatussa. Se on ilmestyskirjassa. Ja siellä toisessa luvussa. Ja se on 4. ja 5. jakeessa. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты не спал, и покайся, и твори прежние дела. А если не так, скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься. Se on paatunut se sydän. Да, ожесточенное сердце. Ja siitä voi päästä eroon, kun tekee parannuksen. No, ты можешь освободиться от такого сердца, когда покаялся. Palata ensirakkauteen. И вернуться к первой любви. Silloin, kun sinä tulit uskoon. К той любви, которая у тебя была когда-то веру. Siihen rakkauteen Jeesusta kohtaan. Ja silloin sinulla paloi rakkaus lähimmäisiä kohtaan. Тогда у тебя горела любовь к ближнему. Ja silloin sinä tiesit, miten sinä halusit palvella. Когда ты знала, когда, как тебе служить. Mutta jostain syystä se tuli sammui. Jostain syystä sinä ehkä lähdit sivuraiteille. Ehkä ihmiset veivät sinua sinne sivuun. Ehkä sinä itse ymmärsit jotain väärin. Minä lupaan sinulle. Sanotaan kyllä Raamatussa, että älä lupaa. Elle täytä kiirusti. Mutta minä lupaan sinulle. Kun minä ymmärrän sen. Että Herra tahtoo sinua auttaa. Kun sinä nöyrästi menet hänen eteensä polvilleen. Ja sanot vain hänelle. Herra, anna anteeksi. Minulla on paatunut sydän. Ja minä en tiedä, missä minun paikkani on. Mikä on minun palvelutyöni? Mikä on se talentti, jonka minulle annoit? Anna anteeksi. Ja näytä se minulle. Minä tahdon palvella. Niin hän varmasti vastaa. Ja kun sen saat sydämelle jälleen, niin pidä siitä kiinni. Ja ole siinä uskollinen kuolemaasi asti. Hän antaa sinulle vähän. Ja siinä vähässä, kun olet uskollinen, hän lisää sinulle.
Koska joka on vähässä uskollinen, on paljossakin uskollinen. Mutta jos joku on ajatellut, että eihän tämä ole yhtään mitään, en minä näin vähän halua vain palvella. Minä haluan enemmän. Niin sinä et ole ollut vähässä uskollinen. Ja joka on vähässä väärä, hän on paljossakin väärä. Jumala ei voi sinun luottaa. Jumala ei uskalla luottaa. Jos ei sinä pienessäkään löydy uskollisuutta, kuinka sitten niissä isoissa asioissa? Nämä Jumalan valtakunnan asiat, työasiat. Ne ovat niin kallisarvoisia, että hän etsii luotettavia ja uskollisia palvelijoita. Me erehdymme ja teemme virheitä. Me epäonnistumme. Ja vaikka me olisimme uskottomatkin hänelle, niin silti hän pysyy uskollisena. Hän aina antaa uuden tilaisuuden ja mahdollisuuden. Ja tämä on tänäkin iltapäivänä sinulle mahdollisuus. Hän tänäänkin antaa sinulle uuden tilaisuuden. Ja minä haluan rukoilla sinun puolestasi tässä lopuksi. Ihan seurakuntana rukoilemme. Tämä oli se sanoma, minkä minä koin sydämelle, että Herra haluaa puhua. Rohkaista sinua, että sinä löytäisit jälleen sen rauhan Jumalan kanssa. Ja saisit palvella sydämestäsi, Herraa. Kiitos, Isä, että saadaan olla tässä Jeesuksen nimessä. Kiitos tästä päivästä, Herra. Kiitos, että sinä olet jokaisen tänne kutsunut. Ja Herra, sinä tunnet heidän sydämensä tässä hetkessä. Herra, haluan rukoilla heidän puolestaan. Että Herra, sinä osoitat heille rakkautesi. Anna heille parannuksen mukainen mieli. Jos joku kokee, että on kylmentynyt ja mennyt pois sinun kutsustasi. Ja haluaa löytää kutsun jälleen. Haluaa tietää, mikä on hänen talenttinsa. Niin Herra, sinä kuulet ja sinä autat. Minä pyydän, että sinä, joka olet täällä, laita silmät kiinni ja pää alaspäin. Ei me katsele nyt oikealle mekä vasemmalle. Minä tarkistan, että sinun silmäsi ovat nyt kiinni. Kiitos, ystävä, sinulle. Nyt me emme katsele toisiamme, vaan kuuntele, mitä Herra on puhunut sydämelle. Jos sinä, ystävä, tunnet, että sinä olet mennyt sivuraiteille, tai että sinä olet ajautunut toisten työntämänä, etkä enää ole varma, onko paikka, missä palvelet oikea. Onko se tehtävä oikea? Ja haluat löytää sen paikan. Jos sinä olet ajatellut, että sinulla ei ole ollenkaan mitään palvelutyötä, niin tänään ymmärrät Jumalan sanasta, että jokaisella on tehtävä, pieni tai iso, ja tahdot tänään aloittaa, tahdot tänään antaa sydämesi hänelle.
Että hän voisi käyttää sinuakin. Niin nosta käsi ylös, jos haluat tehdä parannusta. Jos koet, että haluat tehdä parannusta ja etsiä Herran tahtoa. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että sinä näet kaikki nämä kädet. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kaikki kädet, kiitos Jeesus, sinä näet. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että siunaat näitä ystäviä. Jos tunnet, että sinua painaa synti sydämessä. Ja haluat tunnustaa sen synnin. Ja pyytää anteeksi. Nosta käsi hänelle. Herra, sinä näet nämä kädet. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sinä tiedät, kiitos Jeesus. Ja sinä voit laskea kätesi sen jälkeen alas, Herra on nähnyt. Ja hän tietää kaiken, mitä sinun sydämessäsi on. Herra, kiitos kaikista näistä ystävistä, jotka tulivat sinun eteesi tänään. Ja Herra, minä kiitän sinua, että sinä annat heille anteeksi. Annat heidän syntinsä anteeksi. Ja Herra, ohjaat heitä oikealle tielle. Tässä palvelutehtävä asiassa. Kiitos Herra, että annat heidän löytää talenttinsa. Ja anna heidän uskollisesti palvella siinä. Kuolemaan asti. Herra, kiitos, että he saavat väkevän kätesi alla nöyrtyä. Ja sinä koroitat heidät. Jumalan palvelijana. Minä julistan sinulle Jeesuksen nimessä. Sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Ja minä vapautan sinut niistä. Jeesuksen nimessä. Ole vapaa. Ja kiitos Herra, että lasket rauhan heidän sydämeensä. Ja Herra, kiitos, että pian löytyy joku ihana vastaus monen elämään. Voit avata silmäsi ja nostaa pääsi. Ja kiittää Jeesusta, että tänäänkin hän näin armahti meitä. Minä sydämestäni uskon, että Herra auttaa sinua voimallisesti. Oletko iloinen, että sait kuulla tämän sanan? Hallelujaa, niin minäkin. Herra näytti tuossa alkuun, kun olimme täällä, sellaisen ison kultaisen avaimen. Ja minä tiedän, että hän avaa lukkoja. Hän avaa ovia. Ja tänä iltapäivänä näitä lukkoja avattiin. Ja sinulle avataan ovia. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Slava Gospodu.